Päästään happoja. Tuolla ikkunassa. Mä siitä tosta ei pääse siihen ammutaan, mutta pääsikö tosta tohon seinälle? Kyllä vähän menisin. Jos noi, hei! Ammu sää tohon ikkunaan, niin me mennään tohon seinälle. No koko ajan. Tää on ikkuna auki. Oli se oikee? Oikee kun puoli. Granaatti! Kaikki nurkkahuoneessa eliminoitu! Granaatti! Granaatti! Joo, vasemman puolelle. Peli ohi.